Tiedäthän sä, että me, tai että äiti rakastaa sua just sellaisena kuin sä. Mä haluan, että sulla olisi, niin kun, sulla olisi hyvä ja turvallinen olo. Älä koskaan sitä mieti, että etkö sä vois mulle jutella, jos vaan on mitään juteltu. Voisi olla joskus kivakin vähän jutella. Ihan kaikesta, ihan kaikesta. Moi! Moi! Oliko sun kavereita? Nää, tuommoisia pentyä. Tiedäthän sä, että... Tai siis, onko sun nälkä? Ei just, kiitti. No mä nyt kuitenkin laitan tän varuiksi tähän, että jos... Et sä laitat turvavyötä. Joo. Mä katsoin sulle niitä kesätöitä. Saisit vähän omaakin rahaa. Juu. Toi rahkaa, onko sulla nälkä? Ei just, kiitti. Kiva paita sulla. Joo, pidän sateenkaarasta luonnonilmiönä. Teillä on varmaan koulussa ollutkin puhetta, että mitä se meinaa. Valo taittuu ilmassa olevista vesipisaroista. Kenes kanssa chattailet? Enpä ole kenenkään. Onko sulla joku kaveri? En mä oikeastaan tiedä, ketä nää on. Hei, jätä vaikka se rahka siihen. Hyvä homma. Jaksat sitten. Tiedäthän sä, että... Tai musta olis kuule kiva tavata joku tämmönen. Tämmönen kaveri. Tai musta se olisi ihan ok. Mua stressaa tää tilanne nyt ihan hirveesti. Me ollaan ihan niinku aivan eri maailmoista. Tää on ajan kysymys, milloin tässä jotain sattuu. Älä viitti, se on jo iso mies. Kun ei se ole. Se on pieni, hintelä, kohtelias aasialainen. No joo, kyllä mä ymmärrän. Yksikin asiakas tuli vähän aika sit mun kyytiin aasialaisen pojan kanssa. En siis tiedä, että oliko oma poika vai ei. Mikä oli. Isäkin oli aasialainen. Ravintolaan ne meni, mutta en tiedä mitä tekemään. Aasialainen ravintola se oli, mutta en tiedä, että menikö ne syömään vai mitä. Ja mitä siellä syödään. Syökö Tommi koiraa? En mä tiedä. En mä oo sillä ainakaan laittanut. Mut tosiaan mä en tiedä yhtään, mitä sen elämässä on tekeillä nykyään. No juttelet vaan sille. Ei mulla ole koskaan ollut homokaveria. En mä osaa puhua niille. No. Sun pitäisi sitten vaan jotenkin viedä tätä hommaa. Jotenkin silleen rajatusti ja turvallisesti. Tiedätkö se, mikä on G-bongo? Okay.
Mm-hmm. Et sä syö enempää? Mä oon jo ihan täynnä, thanks. Oli hyvä. Mitä? Haluaisit sä tänään katsoa niitä kesätöitä? Yes. Zumbassa tosiaan juteltiin ja mä sitten yhtäkkiä muistinkin, että sä oot hirveän hyvä niissä tietokoneen jutuissa ja silloin oli niissä jotain epäselvää. Tosi kiva, kun nyt pääset tapaamaan sitä. No problem. Tomi! Hyvää nimpparia. Kso. Korve! Ei ole kurvi täällä. Sä muka Zumbassa? Käyn mä joskus. Mm-hmm. Asutteko täällä? Sukunimi? Eli tässä on tää, mistä mä puhuin sulle. Nyt kun se vilkuttaa tolleen ärsyttävästi vilkuttaa. Ai sii. Mä voin voittaa sen sulle. Nyt ei osteta mitään. Kaupustelu kielletty. Tää on väärä paikka. Kaupustelu kielletty! Kaupustelu kielletty! Perkel! Siis sä tosiaan sait sen toimimaan. Joo. Mun pitää varmaan lähteä. Mulla on yleensä nälkä tähän aikaan. Teekö mä ruokaa? Ei. Okei. Okay. Avataan. Ei. Okei. Kiitos. Oli tosi jännä. Tässä sulla vähän. Yes, no problem. Että mun pitäisi olla siellä kurvissa pian, että. Tomi, miten sä oot noin laajaa?
Mitä sä haluaisit syödä? Mistä sä tykkäisit? Sä saat valita ihan mitä vaan äiti laittaa sulle. Mitä äiti voisi sulle laittaa? Sun täytyy kulta syödä enemmän. Äiti! Hei, Kivo! Tadaa! Kesätöitä! Eikä tarvinnut edes perseen ruveta vääntää.